käy tänne sieltiin. Minkä vittu loudaatte silloin menossa? Mitä täällä on ketään? Onks tää B tyhjä? Mä tulin midistä nimittäin. Mitä vittu Juku heitti päähän? 75. Ammaa vittu ghostilpää vittu. Nää pistolit on aika vaikeet käyttää tässä pelissä. Ai tää otti 6 roundia. Tää vittuu toi Saken, ei niin. Chamber kuoli, kun se osti 6 roundia sitä paskaa. En tiedä, se olisi 4. Nostan sieli. Ei väkisi. Nostin varmaan 6 sit rapi. No niin joo, totta se osti sen. Mut me hyökättiin, no. Sitten me menin midistä. Mä en rottailee, koska mä haluun niitä aseen. Kaikki tää. Joo, joku tulee takaa. Rein tulee vissiin takaa. Mä vittu, mä jouduin tänne saatana. Vittu, mä kuolin tohon vitun myrkkyperseeseen. Tossa on yksi spektra siinä nurkassa. No mitä vittu 144 muka seitti päähän? Mä oon 2 OP. Joo, Reina on tehty 144, mutta ehkä se hiilas. Tää oli linkis. 30 seconds left. Haluatko sitä, että mä kurkkaan mun 2 OP tänne? Ehkä sä haluat, että se treidata. One enemy remaining. 10 seconds left. Spike planted out of charges. Trevor! Last player standing. Oh, me treidassat. I'm not cleaning this up. No hyvä. Now they are nervous. Itse. Mitä on, mikä niitä rahatilanne on? Niin saattaa olla oppi. Mut niin on meilläkin. Aika epätodennäköistä. On nolla tappaa vielä. Sinulla on yksi. Hyvää työtä. Shoot them. Always works. Meistä 44 reinoa. Se jotenkin selvisi sit. I had this fight. Voin katsoa taakse hetken. I have them. No miten vitussa se heittää liikkeestä päähän? Takano oppi. Toi nuori pouta on mun 2 kertaa liikkeestä päähän. Kovaa. Mitä vittua?
I am by your side. Niin ainoa tapa, millä se saa mun tapettua. Nyt. Enemy spotted mid. Back off. Got the spike. Midissä on liikettä. Katsi varkeeko kun menet sieltä. Se reino saattaa olla siinä jossain. Back down A. Bye bye. Hyviä. I have the spike. Last player standing. Vittu, siellä se tuli kurkkas just. Mä ajattelin, että vittu, heittääköhän Viper tänne sen paska. Mä kuolen. Mun jo vähän heltti. Näinhän se teki. No ulti. Myöskin oppiin rahat, mut niin on myöskin niillä. Mä en suosittele B:tä. Onks tuolla chamberilla ulti? No ei se ulttas just. Haluatko sä... Tässä on ruusuja aseita, heitä se spektra mulle. No eikö mä voin pitää sen maltin. Eikö mä ulttaan? No niin mä... Ai ulttaaks säkin vai? No joo. No ok, mene vaan, ulttaa molemmat. Siinä on seinä ruusu. Mä kuvaan. Saisin päällä, saisin seinän päällä. Akeli on ikäläs. Voi mennä sitä mauttaansa. Hyvä ruusu! Laita seinä tai jotain, et se voi jäädä täältä, kun Sake tietää, missä sä oot. Mä voin tappaa sut. No, mitä onks tääkään yhtään se parempi paikka, mutta ehkä tää on. Kato, se näkee, jos se ei näe sua, niin se on hyvä. Oi. Lol. Grace, the plan is... Never mind, just keep blowing them up. Oppi Marsali. We fight to win.
Flash out. Concussing. Bomb buddy out. Blinding. Voit pänttää ja se Wallace meillä tän pääntekijä riittäis. Ruus on vähän mun tiellä, mut... Oh fuck. Mä takaakin tuli, mä en sitä. Ai vittu joo. Mitä vittua tää Sage tekee? Se oli aika hullu laki. Nyt sillä on ainakin vaan 47. Okei, 65. Tulee vaan Starlinkilla. Eikö sillä pitäisi olla vitu hyvä ja nopee? Nyt, mutta ehkä se on vitu konnektoitu jostain perseestä. Kiltataaks se satelliitti? Ehkä se pelaa kuussa. I have this bike. Mitä vittu? Joo, sori. En mä tajun, että se oli se. On nuori pouta ihan... Meillä on tää vittu lagi herra ja vittu. Hei, vittu toi Sage. Trust me, they'll know what hit them. Ei vittu toi Sage. Ei toi sun sama yhtään tappoa kolt. Niinku, vaikka se pitää jotain niinku tää rottakulma, niin ei tuu saamaan mitään. Mitäs kuuluu ääni? Sehän tuli se norpouta. Tuli ja nappas. Oikeel, oikeel. Siellä on Viper siellä. Joo, ruusin. No, se lähti pakoon jo. Oppi on linkis. Siis mä, se on mun oppi. Joo, se on linkis, linkis. Just sieltä. Oi vittu. Se yksi tyyppi, joka tulee sieltä. Ne molemmat on sieltä toisella puolella. Missä katoin? Mä tein 57 damage itteeni. Granaatilla. Se oli vertit. Se oli just heittämässä silmää. You're not being shot at, you're doing something wrong. Oho, Sage sai tapon! Incredible. Niillä on kaikille ihan vitusti tappoja. Vitu saatana. Pystyis tuomaan näissä niiden oppikoloja, jos sä haluut. Joo, sä voit, sä voit. Lähetä vaan. Pystyis tuomaan tuo. Sä haluut kurkkaa sulle. Ah, ne on. Se on seinä. Fire in the air!
Oi, se tapoit se! Se tuli just toi vitu paska. Ihan vitu nopea flikkasin siihen. Last behind. Behind, sanoks se? Joo. Enemy B. Mä en näe se ton paskan läpi. Miten vitussa mä en mukaan tappanut sitä? Jotain talo oppi. Onks sul flashi? Onks sul keko? Pystytkö sä flashelmiä sen kurkkaassa? Ah, se tulee. Mä sain sen. My power does not end. Ask for aid and joo, mut niillä on niin vitusti rahaa, niin mä en tiedä, onko tää siltikään aika hyvä. Go, go, go! No, ehkä mä ois pitää ottaa se keijo. Go, go, go! Jos nyt tää vähän niinku, mä menen sinne, millä sä meidät pystyt flashään, mut... Mä oon taas tuonna se backside. Joo. Sitten sen jälkeen mä voin laittaa sinne. Joo. Tai me korkkaan tästä sut tosi suunniltsi. Onko toi vitu seinä? Saa yks. Tuo oli ihan kaukaa. Joo. Takaan tulee, oli sit kuoli joku midis. Uusi lupomi. Ai vittu, älä laita seinään, kun me oppi täällä. Mä pystyn kattoo kato mitään tän. Takaan tulee Reina. Viper jossain. Jos tulee tähän, siis tulee tähän. Mikä on tää? Aa, siel. Mä tuun kattoo. Mä sain. It seems these strangers want me dead. Yeah, they're not the first. They are not the first. Tätä samaa kuin se on toiminut. Jep! Tää on vaan tää. Sun stunni, sun flashi. Mä ammun, jos mä osun, niin me voitetaan täs. Mä en tiedä, mitäs tapahtuu. Sitten on siinä kaksi tyyppiä viimeksi tuolla. No, niin. Sitten mikään muu ei tehnyt mitään. Se ei mä tehny oikeestas muut kuin vastuunta sinne. Niille vallii tästä tällä kertaa. Oh vittu, mä en ostanut tota paskaa, mä en pysty tsekkaa tota. Ja nyt niillä on valli. Ai mitä vittu? Miten se tappoo mun? Mulla on oppi, se on sen takan. Jos se alto pitää longi, jos toi kuolee. Reina saitin. Yhdeksän kuti. Ender pitää taas. Oi vittu. Tästä on nyt Viper oli se. Olet Soulman oli siellä vitun mutkas. Joo, mitä takaa nyt? 30 seconds left. Viper on varmaan siellä kolme. Oi, ei ollut edes. En mä oo sen tarvitse nyt oppirahoja. Sä voit sitä saattaa mun oppia. Mä nyt reissiä mun jotenkin ihan vitu oudosta. Mä en edes nähnyt sitä. Olet tässä sama aalla. Okei. No, otaks sä ruusutu ton pommin tänne, niin ne ymmärtää tulla alle. Osta vaiks, ostakaa sille joku. Tää viime round. Osta keko sille asemalla. Tässä aikana. No ei haittaa tätä. Thank you.
The small guess. Tätä Sake on niinku aina oikea saitin. Jep. En mä tiedä. Reloading. Mut resti run. Aika. Vittu, mä missasin mun sieltä. Se, saa Spike down A. Ei! Vittu, se näytti pahalta. Näin. Se heissä sit. Hienoa. 8-4. No vielä voitettavissa. Joo. Se Ender, se voitti sen yhden roundin, missä treidasi sut. Sen jälkeen se ei tehnyt mitään, se on 7 tappoa. Ah, sorry. Mä unohdin, että mun pitää mennä midi. Toi menee midi. Mä menen sit. Meneekö joku teiltä sieltä puolelta midi? Saanko tulla? Toi saa... No mitä vittu? No tää ei meekään tonne toi vittu Ender. To starter. Ome midis kuolla. Onko se olla, mutta se oli feikki. B kuuluu ääni. Tuo sun B kuuluu ääni, juokse vaan sieltä. Juokse vaan sieltä, Viper kuolla. Spawnist. Mä sain Spike down B. One enemy remaining. Four. Ai vittu, se onkin tossa. Oletko tapa sen ruusu. Ja mä kelluin. Ei, mä tapoin 4. Close. Joo. Mä en tiedä, oli paljon edes rahaa. Joo, ruusu, kata karttaa. Kun mä lähdin Viperin, niin sit sulla oli koko se matka on niinku vapaa. Koska 3 näkyy siellä. Me jäi ottaa sitä orbit. Ah, okei. Ai vittu, mä en saa tuota boom persettä. Sosta vaan shorti. Vittu, ois ne silmät täältä. Nyt mä sanon. Tää Reina vaikuttaa ihan vitun hyvältä tässä vitun midis perulles. Tuu sinne päin hitaasti. Mä lähden flänkkään. Se Ender ehkä saa pidettyä sieltä kuten. Lähden vaikka midin kautta ruun. One enemy remaining. Spike down B. Last player standing. Missä se oli? Se oli siellä, niinku meidän spawnin pää. Mutkassa. Ylältä. Huhui, saatana! Onks niillä jotain aseita? Sitten se lähti menee. Se tuli tänne kuolleen, se lähti menee. No uuloti.
Vittu nuori poudalla on, vittu poudalla on, vittu 21. On nyt se tuli takas, se tulee varmaan taas vittu tohon endgamein kuolee. Endre, apostro, en mä vittu tehty. Eli vittu niillä on reinen varmaan silmättää tän B, kun ne tulee. Tuleeko siellä alas jotain? Onko siellä jotain? Aha, osu vitu hyvin. Save a Glock. Vittu, mitä? Paks oli viimeinen, jonka ei ole. Ei varmaan, mutta saatana. Vittu, se ei kuollut. Ai, nyt se sitä on mukaan, just kun mä unscopasin. Mä oikeastaan tajun, miten tää saa kenelle tähtääminen on mahdollista edes. Mikä niin? Se oikeastaan mä käyttäen tää trackpadi. Mm. Se vaikuttaa tästä siltä, että silloin se näyttö näyttää ehkä 2 freimiä sekunnissa. Mä oonkin saanut popis. Se on maailman hitaa bowling race hieressä. Ai vittu, mä aina pysty ostamaan. Fuck, katas mun riittää. Ei mun riitä rahat ostaa 2 aseeseen. Mun riittää 2 aseeseen ja marmoriin. Joo, mä ehkä teen niin. Haluatko joku aseen? No voi vittu, niin kuulostaa itelleen. Vittu köyhä. Vittu kun ne ei tuu tänne B:lle. Midissä joku. No mitä vittu, ei varmaan ampunut noin nopee. Enderillä ulti päällä. Midissä oli vielä omen. Ollaan kuolleita. Ai vittu, siinä oli Reinakin vielä. Mä en tajunnut, siinä oli vielä Reina. Toi nuori on vaikka. Tää Enderinkin. Ota vaan syö tän vitu flashin. Ohi pallo hitaa. Sinne mitään. Se tappoi 0. Nuori poudalla 27 tabboo. Haa, kai mä nostan sen Marshallia pitää tätä meitä. Niillä on kyllä toi vitun oppi nyt. Älä sit ruusu pussaa, koska jos sä kuolet, niin mä en pääse näitä tänään pois. Me. Miten vitus mä en mukaan? Mitä? Mä sain Viperi 101, Reina 101, Reina loppi. Ah, Spike on siinä, nice. Ai, keikä sua oikealla? Siellä niin. Tieskö ne sait siinä vai flikkasko ne vaan vitu? Tää kuolee vitu hidastetustikin, tälleen vitu Matrix-style. Match point. Okay, nyt mä lähden ottaa. Mä menen midi tällä kertaa. Mä sit toiselta puolet. Okei, no joo. Ihan sama, joo. Mä voin kyllä jäädä pitää tän B:tä. Joo. Okei. Toi Ender. Mä menen tonne A:lle, missä toi Sagi on. Mitä voit lähteä midi? Oh, nyt tälleen. Oh, syötä. Koska toi Sagi on vähän niinku, et meillä ei ole ketään. Minun oppi. Missäkään ne on? Se Enderi on vittu päällä.
Voi vittu, tuli just vittu mikä timingi. Se reissi oli varmaan siellä B:llä. Ruusu. Oh, joo. Together we will bury them under the transgression. Kato, 6-12. Ei me kyllä silti. Vaan semmos, että me puolustuu vittu paljon parempi kuin niitä yökä. Ei se oikein olekaan. 223. 24. Tässä yökkä tästä. Itse yökkäyksessä. Jos tää Guardianin, millä on niinku... Niinku just tommonen vitun refleksiase, kun sillä on vitusti input lagia. Onks se ääni? Linkis, B-linkis. Reissi kuoli linkis. Ah. Se oli siinä kulman takana. Mä ajattelin, että sä olisit nähnyt sen. Joo, mä näen sen. Sä oot nähnyt sen ihan. Miten vitus se ei kuole? Vittu mikä flikki. Autta sinä alle. Vittu. Ruusu, mene sen peräs, mene sen peräs. Nice. Anna se ottaa, se saa ultia kohta. Teeks me ees damagee siihen Viperiin? Se vittu mun singalla. Vittu. 146. Ootko se vittu tosissas? Mä voin nostaa. Tak tak. Miten Sage on saanut tappua? Mä en käsitä. Se sai yhden meidän hyökkäyksessä ja yhden meidän puolustuksessa. Niin, mut miten? Onko se nähnyt, miten se liikkuu? No onko se varmaan ampu tai selkää? Reina ulti ei varmaan tuu B:lle, kun Reina ulti. Jepa. No. Voi vittu 144. Miten se kukaan ampuu muusta 56? Vittu se omen ei tuu sieltä. Takas midi. Spike planted. Aina flashes boot. Tuu. Nää timingit joka vitun kerta se tippu sil vitun millisekunnilla. Se seinä siitä. Missä se oli? Vittu mä missäsin. Missäköhän se on? Ai, mitä vittua? Miks se kurkkaus, kun mä heitin sen just granaatin? I tried. Yeah. Ori poutalli vitusti liikaa. Sille ei se oo hirveen paljon korkeen pääasiassa, vaikka sillä on kuin miljoona tappoa enemmän kuin... Oho!